teknologialla on ihan valtava vaikutus ihmiseen ja ihmisyyteenkin. Että jos nyt mietitään teknologiaa vähän laajemmin, että jos ajatellaan, että siihen kuuluu kaikki työkalut ja erilaiset keksinnöt ja järkevät toimintatavat, mihin on päädytty, niin ihminenhän on valmistanut teknologiaa koko olemassaolonsa ajan. Ja voi ajatella, että se on yksi syy siihen, miksi ihmisiä on edelleen nykypäivänä, miksi ihmislaji on niin menestynyt. Eli me ei nyt eläiminä olla silleen kummosia. Meillä on aika kehittyneet aivot, mutta me ollaan tarvittu teknologiaa ihan vaan siihen selviytymiseen. Se on ollut meille selviytymistaito, se kyky valmistaa teknologiaa. Eli ollaan osattu esihistoriallisina aikoina rakentaa kivikirveitä ja keihäitä ja sitten niiden avulla ratkoa ongelmia, minkä myötä on sitten selviydytty. Ja ihminen on nykypäivänäkin tosi monin tavoin riippuvainen teknologiasta, että sulla ja mullakin on nämä vaatteet päällä tässä ja vähän nihkeetä olisi ilman tällaista teknologiaa yrittää selviytyä. Tämä rakennus on teknologiaa, kaikki tämä meidän ympärillä on tavallaan teknologiaa, josta me ollaan riippuvaisia. Mutta ehkä nyt jos mietitään näitä tuoreita työkaluja, näitä digitaalisia työkaluja, niin kuin vaikka tekoälyä, niin nehän tosi monin tavoin tulee tuonne meidän ajattelun alueelle, meidän niin kuin älyn alueelle. Eli on pystytty kehittämään semmoisia työkaluja, jotka pystyy ihmistä paremmin ajattelemaan jotain asioita, ratkomaan jotain ongelmia. Niin se vaikuttaakin ihmiseen tosi kiinnostavalla tavalla. Koska jos jotain taitoa, jotain ajattelun taitoa tai älyllistä taitoa ei treenaa, niin se pikkuhiljaa hiipuu ja rapistuu. Eli voisi sanoa, että yksi kiinnostavimmista vaikutuksista ihmiseen tällä hetkellä, tai teknologian vaikutuksista, on se, että se muuttaa sitä, mihin me meidän omia aivojamme käytetään. Eli sen lisäksi, että ihminen on tämmöinen teknologinen eläin, me tarvitaan monipuolista teknologiaa, että me vaan selvitään tässä maailmassa, niin nyt kun teknologia tulee sinne meidän aivotoiminnan alueelle, niin se myös muuttaa sitä, mitä se ihmisäly on ja mihin tätä pääkoppaa kannattaa käyttää. Ihmismuisti on ihan hirveän huono. Luojan kiitos, meillä on tämmöistä teknologiaa, että voidaan niin kuin laajentaa sitä muistikapasiteetteja ja parantaa sen tarkkuutta. Se voi hyvin olla, että sitten tulevaisuudessa luotetaan pelkästään siihen ulkoiseen muistiin, ainakin jossain asioissa. Mä luulen, että ihminen ei sillä tavalla voi lopettaa muistamista, tai ei kannata ajatella, että siitä ei olisi mitään hyötyä, koska muistaminen on semmoista tarinan kerrontaa, josta muodostuu jotenkin se oma elämän historia ja selitysmallit vaikka omalle toiminnalle tai toisten toiminnalle. Eli muistaminen on osa sitä semmoista maailman ymmärtämistä, että silleen sitä ei voi täysin ulkoistaa. Mutta jos mietitään sitä, että pitäisi tarkasti nyt painaa mieleen joku just puhelinnumero, niin kyllä se tällä hetkellä on luotettavampaa, että sen pistää sinne koneen muistiin kuin tuonne omiin aivoihin. On oletettavaa, että kyllä. Se voisi ehkä summata silleen, että aivot on sitä, mihin niitä käyttää. Ja aivojen muovautumista on tutkittu jo tosi pitkään. Ja yksi kaikista tämmöisistä jotenkin vaikuttavimmista aivojen muovautuvuuden tutkimuksista tehtiin jo joskus 90-luvulla. Silloin tutkittiin Lontoon taksikuskien aivoja. Ja havaittiin, että Lontoon taksikuskeilla oli yksi muistiin liittyvä rakenne aivoissa isompi kuin semmoisella ihmisellä, jotka ei ajanut taksia. Ja ajateltiin, että no se varmaan johtuu siitä, että kun aikaisemmin Lontoon taksikuskit joutui oikeasti opettelemaan ulkoa kaikki ne reitit, mikä sitten saattoi vaikuttaa sen muistiin liittyvän alueen paksuuntumiseen tai kasvamiseen. Niin nyt jos ei tarvii enää, niin luultavasti jos nykytaksikuskit Lontoossa navigoi sen GPS:n avulla, niin niillä ei ole tällaista aivomuutosta tai tämmöistä eroa muihin ihmisiin verrattuna. Et ilman muuta se, mihin aivoja käyttää, se voi myös näkyä siinä rakenteessa ja totta kai siinä aivojen toiminnassa. Eli voidaan ajatella, se kuulostaa ehkä raflaavammalta kuin mitä se on, mutta kyllä nämä digitaaliset työkalut muovaa ihan meidän aivojenkin rakennetta luultavasti. Joo, se näkyy nyt jo, että enemmän työtä ihmisille syntyy semmoisille aloille tai semmoisiin tehtäviin, joita on vaikea automatisoida. Eli palveluliiketoiminta kasvaa ja semmoinen manuaalinen toistava työ vähenee ihmisiltä.
Eli semmoinen hyvä peukalosääntö on se, että ihmisten työssä korostuu semmoiset taidot, joita on koneelle vaikea opettaa. Ja toistaiseksi näitä, onneksi on näitä taitoja, ettei ne koneet nyt ihan kaikessa voi ihmistä vielä korvata. Ja just varmaan tämmöinen vuorovaikutukseen liittyvät taidot, niin kuin empatia, tunneäly, niin ne varmasti korostuu ihmisten työssä, koska niitä on vaikea koneelle opettaa. Ja sitten semmoinen monimutkainen ongelmanratkaisu, kontekstisidonnaisten asioiden ymmärtäminen, semmoinen joustava tiedon soveltaminen, luova ajattelu. Nämä on ehkä semmoisia, joita on toistaiseksi ainakin koneelle vaikea opettaa. Myöskin oppiminen, vaikka sillä saralla tapahtuu vaikuttavaa kehitystä koneoppimisen parissa, niin toistaiseksi silti ihmisaivot on siinä lyömättömät just sen joustavuuden takia. Tämä tarkoittaa sitten aikamoisia oppimisvaatimuksia tai uusia oppimisvaatimuksia ihmisille mun mielestä. Ja kyllähän peruskouluissa onkin tähän reagoitu. Eli perusopetussuunnitelmaan on tullut just tätä enemmän yhdessä tekemistä ja sitä kautta ehkä sen vuorovaikutuksen harjoittelua ja tämmöistä laaja-alaista ilmiöiden käsittelyä. Mutta samaa tarvittaisiin mun mielestä työelämässä. Mietittäisiin vähän, että jos näihin tehtäviin tarvitaan edelleen ihmistä tulevaisuudessa tai tämmöisiä uusia töitä syntyy, johon ihmistä edelleen tarvitaan, niin mitä osaamista se vaatii ja miten taataan se, että myös aikuisilla on mahdollisuus näitä taitoja oppia työssä. Mä luulen, että sen ei niin kuin kannata olla oma oppiaineensa sen empatian, koska sitä voi harjoitella ihan missä tahansa vuorovaikutustilanteessa. Ja paras paikka sille harjoittelulle onkin sitten just se vuorovaikutus, mitä ihmisten välillä tapahtuu. Niin mä ajattelisin, että se voisi olla semmoinen asia, joka on aina läsnä. Varsinkin kun vaikka jos koululuokassa tehdään yhdessä asioita, opitaan yhdessä, on tätä ilmiöpohjaista oppimista. Niin jos on ryhmämuotoista toimintaa, niin just niissä tilanteissa kannattaisikin auttaa ihmisiä kiinnittämään huomiota siihen, että miten se empatia toimii. Että muistatko nyt ajatella myös toisen näkökulmaa ja osaatko lukea vaikka tiimikavereiden tunteita tässä oikein. Ne on niitä luonnollisia paikkoja harjoitella niitä taitoja. Ja siitä on muuten näyttöä, että olisi parasta oppimisen kannalta, että niitä taitoja harjoitellaan siinä kontekstissa, jossa niitä tarvitaan. Eli sitten jos hirveästi keksitään uusia erillisiä oppiaineita, niin voi olla, että niitä treenataan liikaa semmoisissa keinotekoisissa harjoituksissa, ja sitten se ei yleistykään se tieto just siihen ryhmätyötilanteeseen, missä sitä tarvitsisi. Riippuu siitä, että mitä se empatia tarkoittaa. Että jos puhutaan kognitiivisen neurotieteen näkökulmasta, niin silloin empatia on kokoelma semmoisia mekanismeja, joiden avulla vuorovaikutus on ylipäätään mahdollista. Ja niihin mekanismeihin kuuluu just tämmöinen mielikuvitus, eli mä mielikuvitustani hyödyntämällä ennustan, että mitä sä seuraavaksi meinaat tehdä, tai asetun sinun asemaan, mietin sinun ajatuksia. Eli tämmöinen metakognitiivinen taito liittyy siihen kanssa. Sitten yksi empatian mekanismi on tunteiden tarttuminen. Eli jos sen rupeisit itkemään, niin mäkin luultavasti rupeisin itkemään. Eli tunne tarttuu ja sit sitä kautta meille syntyy yhteinen kokemus ja mä tajun paljon paremmin, että mikä sulla on meininki. Eli jos haluttaisiin luoda täysin samanlaiset empatiataidot koneelle, niin silloinhan sillä pitäisi olla mielikuvitus ja subjektiivinen tunne-elämä. Eli ihan siellä ei ehkä vielä olla tekoälyn kehityksessä, että se olisi tietoinen ja sillä olisi omia tunteita. Mutta tätä voidaan tietty kiertää sillä, että opetetaan koneelle jotain empatiataitoja, mikä voi saada ne vaikuttamaan empaattisilta. Et kyllähän koneet osaa nykyään vaikka just äänen väristä tunnistaa tunteita ja tekstistä poimia tunteita esiin, että mitäköhän se viestiä tässä haluaa ilmaista. Ja kasvon ilmeitä koneet pystyy tulkitsemaan ja tunnistamaan niistä tunteita. Ja koneet pystyy myös reagoimaan tähän tietoon, mitä ne saa ihmisten tunteista. Esimerkiksi vähän aikaa sitten kehitettiin semmoinen chatbotti, joka luki asiakkaiden valitusviestejä. Sitten pystyi sieltä tunnistamaan, että nyt asiakasta harmittaa ja oikein vietävästi. Ja sitten se osasi vastata jotenkin pahoitellen niihin asiakasviesteihin, että harmi juttu ja näin, ymmärrän kyllä ja näin. Tosi empaattisen olonen. Ja se olikin siis ihmisarvioitsijoiden mielestä paljon empaattisemman olonen kuin oikea ihminen.
joka vastasi myös näihin viesteihin tai sitä vertailtiin. Mutta sitten oikean ihmisen kanssa asiointi koettiin kuitenkin sujuvammaksi. Ja mun mielestä toi on ehkä parempi empatian mittari, tai ainakin siltä kantilta, miten itse ymmärrän empatian, että jos empatia meidän välillä sujuu, niin se ei ole pelkästään sitä, että me ymmärretään loputtomasti toistemme tunteita, vaan siihen liittyy myös se, että me tajutaan toistemme ajattelua, osataan ennustaa toistemme toimintaa, mikä yleensä sit sujuvoittaa sitä yhteistyötä. Eli se yhteistyön sujuvuus voisi olla yksi empatian mittari. Ja siinä mielessä ei noi koneet kyllä ihan vielä ole ihmisen tasolla. Tai riippuu ihmisestä. Niin, kyllä nyt on jo paljon empatiatestejä. Niitä on kaikenlaisia. On tunneälytestejä. Yksi semmoinen tosi paljon tutkimuksessa käytetty empatiatesti on vaan semmoinen, että siinä katsellaan ihmisten silmäpareja. Niissä on joku tietty ilme niissä silmäpareissa. Sitten pitää arvata, että mikä fiilis on kyseessä. Mutta tämä on tietenkin tosi puutteellinen näkökulma siihen, mitä kaikkea se empatia on. Mutta kyllä tämmöisiä erilaisia testejä ja kyselyitä on olemassa. Mutta on tosi hyvä kysymys. Koska jos empatia on muutakin kuvaa yksittäisiä taitoja, joita voidaan koneelle opettaa, niin mikä on sitten se paras ja luotettavin mittari? Onko se aina semmoinen tilannesidonnainen juttu? Ja voisi kuvitella, että ehkä onkin. Että ehkä empatia onkin just sitä, että osaa toimia eri ihmisten kanssa ihan eri tavalla. Että osaa lukea ihmisiä tosi hyvin ja tietää, että mikä just siinä tilanteessa on se hyvä. Niin, voisi ajatella niin, että ihmisäly on aina ollutkin teknologisesti täydennettyä ja myös sosiaalisesti määrittyvää. Eli se, mikä on fiksua itse kussakin tilanteessa, niin yleensä riippuu siitä, että, niin kun, että kenen ongelmaa siinä ratkaistaan ja mikä niiden ihmisten tavoite on tai mikä sen ihmisensä itse oma tavoite on tai mitä ympäristö edellyttää. Eli ei ole semmoista yleispätevää älykkyyden määritelmää, joka ei ole jotenkin kontekstista riippuvainen mun mielestä. Ja ilman muuta me ollaan jo tosi pitkään täydennetty omia aivojamme teknologisesti, niin sekin määrittää sitä, että mitä se älykkyys on ja että mikä on se ihmisaivojen osuus siinä älykkyydessä. Mutta mä uskoisin, että ihmisälykkyydessä, koska automaatio nyt etenee ja tekoälyn kehitys etenee huimaa vauhtia, niin tulevaisuudessa ihmisaivoja tarvitaan just siihen kontekstin ymmärtämiseen, just niiden tilannesidonnaisten asioiden ymmärtämiseen, toisten ihmisten ymmärtämiseen, mikä vaikuttaa siihen, että onko toiminta älykästä vai ei. Mutta sitten semmoinen tiedon nopea prosessointi ja pikkutarkka asioiden muistaminen ja tällaiset asiat, niin ne ehkä kannattaakin ulkoistaa sille koneelle ja sitten hyödyntää sitä koneen älyä oman ajattelun tukena. Mä joskus ajauduin kiistaan yhden taiteilijan kanssa, kun taiteilija ja tutkija keskustelivat, niin joskus siinä on tämmöinen yhteen törmäyksien vaara. Ja nyt kävi silleen, että se taiteilija sanoi mulle, että Katri, ei tiede muuta maailmaa. Sitten tietenkin loukkaannut, että miten niin, että katso ympärillesi, kaikki tämä on tieteellisen metodin ansiota. Kunnes mä sitten vähän rauhoituin ja tajusin, että itse asiassa hän on oikeassa. Eli tiede tai tieto itsessään ei ikinä muuta maailmaa. Sitten vasta kun se tieto elää ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa, sitten vasta kun me yhdessä opitaan siitä, sitten vasta kun se muuttaa meissä jotain, niin sitten maailmakin muuttuu. Ja siihen, että miten se tiede tai tieto löytäisi ihmiset ja koskettaisi, saisi meissä aikaan muutosta, niin siihenhän tarvitaan just sitä ihmisälyä ja empatiakykyä. Ja varmasti paljon sellaista, mitä koneelle on vaikea ulkoistaa. Eli voi ollakin niin, että tulevaisuudessa koneet pystyy tuottamaan sitä luotettavaa tietoa ja murskaamaan sitä dataa, mutta sitten mikä on sen merkitys, mihin sitä tarvitaan, mitä ongelmia se ratkaisee, miten se liittyy muuhun saatavissa olevaan tietoon, niin sanoisin, että tämä korostuu sit siinä ihmisen älyllisessä toiminnassa. Niitä on jo ihmisillä. Ei nyt ehkä mikropiirejä, jotka ohjailee, mutta Parkinsonin taudin hoidossa esimerkiksi hyvin onnistuneesti käytetty semmoisia deep brain stimulation laitteita.
Musta tuntuu, että se tulevaisuus ei ole kaukana. Toki näissä tämmöisissä sovelluksissa, että oikeasti implantoidaan aivoihin jotain, niin se on aina etun sijalla se, että saadaanko sillä autettua jostain vaikka taudista kärsiviä ihmisiä. Ihmisten hyvinvointi on siinä yleensä etunenässä. Sen jälkeen vasta tulee nämä villimmät tavoitteet jostain superälystä tai semmoisesta. Mutta siinäkin mä kehottaisin tosiaan miettimään, että sanotaan, että meillä olisikin vaikka kyky nyt implantoida joku stimuloiva laite tuonne mun aivoihin, joka jotenkin parantaisi mun työmuistia. Niin miksi, jos se on kerran jo tosi hyvä tuolla tietokoneella se työmuisti, niin miksi mun pitäisi näitä omia aivoja kiusata tai muuntaa? Että ehkä ne meidän ajattelun muuntamisen mahdollisuudet tai ajattelun parantamisen mahdollisuudet on jo niin kuin läsnä ja tässä käytettävissä. Voitaisiin oppia paljon tehokkaammin, voitaisiin voida paljon paremmin, jos me vaan hyödynnettäisiin sitä tietoa, mitä meillä on ihmisestä. Jos me käytettäisiin näitä työkaluja niin kuin sellaisella tavalla, joka tukee meidän älykkyyttä, eikä niin kuin kissavideoiden katseluun. Vaikka kissavideoiden katselu on parasta joskus ihan hyvinvoinnin kannalta, varsinkin mielenterveyden. Mutta niin mun pointti tässä on se, että olisi paljon tehtävissä vielä ihmisälyn ja hyvinvoinnin saralla ennen kuin mennään niin kuin laittelemaan asioita aivoihin. Että jos hoidettaisiin nämä muut hommat kondikseen ekana, niin siitä voisi olla paljon enemmän hyötyä. Mä sanon, että ihmisen rakenteet on ihan valmiita, että ne löytyy meistä kaikista. Ja semmoinen, mitä ehkä tässä haluaisin vielä teroittaa, on se, että kaikkien ei tarvitse olla empaattisia. Kaikilla ei tarvitse olla just niitä mekanismeja aivoissa ja kaikki ei tarvitse toiset ihmiset kiinnostaa. Että kyllä tästä neurodiversiteetin eduista on näyttöä ja siihen kannattaa satsata, että ymmärretään, että on erilaisia ihmisiä. Ehkä se olisi hyvä juttu niin kun tajuta, että tulevaisuuden työelämässä ei kannata yksillä aivoilla pärjätä. Että kukaan ei voi olla semmoinen superihminen, jolla on kaikkia niitä taitoja, joita koneelta puuttuu. Vaan kannattaa miettiä, että jos sua ei vaikka ihmiset niin paljon kiinnosta tai sulla on jotain vaikka vaikeuksia niiden empatiataitojen kehittymisessä ja mulla puolestaan niitä taitoja löytyy, niin meidän kannattaa ehkä sitten tehdä yhteistyötä ja täydentää toisiamme siltä osin. Että en ole tässä vaatimassa, että kaikkien pitää olla empaattisia tai tulevaisuudessa ei töitä tipu, vaan enemmän jos sitä vuorovaikutusta ja yhteistyötä. Suurimmalta osalta ihmisistä löytyy aivoista just ne mekanismit, joita tulevaisuuden työ edellyttää. Kaikki meistä osaa aivan varmasti oppia uutta, kaikki meistä osaa olla empaattisia, kaikki meistä osaa ajatella luovasti. Enemmän on kyse just siitä toisesta jutusta, minkä nostit esille, että onko meidän rakenteet valmiita tähän. Koska musta tuntuu, että varsinkin usein työorganisaatioissa on semmoisia rakenteita, jotka itse asiassa tämmöistä ajattelua vastaan. Esimerkiksi oppiminen. Tiedetään, että oppiminen on tehokkainta silloin, kun ihminen opetellessaan suoriutuu epätasaisesti, tekee enemmän virheitä, toimii siellä niin kuin omien taitojen rajoilla. Silloin, kun on paljon hämmennyksen tunnetta, silloin, kun saa olla utelias, silloin, kun saa liikkua, olla liikkeessä. Nämä on yleensä kaikki semmoisia juttuja, joista pyritään pois työorganisaatioissa, koska ajatellaan, että se on tehokasta, jos kaikki tiedetään ennalta ja on selkeät roolit ja ei mokailla, ei olla hämmennyksen tilassa. Sama koskee myös empatiaa. Tosi monissa työorganisaatioissa on hirveästi empatiaa estäviä piirteitä. Että puhutellaan, ei tiedetä toisista mitään niin kuin sen työroolin ulkopuolella, puhutellaan toisia sen roolin kautta. Voi olla yksilöiden välistä kilpailua, joka tosi tehokkaasti estää empatiaa tai ainakin sitä niin kuin yhteistyötä. Ja just tällaisia me vastaan te asetelmia syntyy aika herkästi vaikka osastojen välille. Niin enemmän musta tuntuu, että kyse on just niistä rakenteista. Mutta kyllä me kaikki osataan tämä, että ei ole tavallaan muuta kuin semmoista arkijärjen käyttöä, sitten jos päästäisiin puhumaan niistä rakenteista. Niin, ja semmoinenkin vielä on tutkittu, että oppilaspalautteet ei ole hirveän hyvä tapa arvioida opetuksen laatua ja tehokkuutta. Että aika usein, jos ihmisillä on semmoinen olo, että olipas helppoa ja mukavaa ja tosi selkeää ja niin kuin tajusin, niin se ei ole hyvä markkeri siitä oppimisesta. Koska
yleensä moni tunnistaakin varmaan, että oppiminen vaatii semmoista pinnistelyä ja sinnikkyyttä, että mokaa, mutta yrittää vaan uudestaan ja yrittää tajuta ja on silti epäselvää. Sitten nukkuu pari yötä ja yhtäkkiä se niin kuin alkaakin hahmottua se juttu. Ja sitten jos on aina semmoinen olo vaikka luokalla tai muilla oppilailla, että hirveän helppoa, mukavaa ja nautinnollista, niin se voi olla väärä signaali. Mä luulen, että maailma on aina ollut tosi epävarma. Eihän tässä voi olla, että jollain tavalla, kun enemmän vuorovaikutusta ihmisten välillä, niin maailman kompleksisuus on lisääntynyt, että kaukana tapahtuvat asiat voi yhtäkkiä näkyäkin täällä, että aikaisemmin ei ehkä ollut ihan suoraan niin. Mutta epävarmuutta on aina ollut, mutta ehkä se on ollut yksittäiseltä työntekijältä pikkusen piilossa. Että se epävarmuus on ollut sitten sen yrityksen selkeämmin kannettavana. Sitten se yhtäkkiä tulee lävähtää naamariin silleen yteiden muodossa, niin että ehkä nyt se epävarmuus on sitten käsin kosketeltavampaa, se on enemmän siinä arjessakin läsnä. Mutta mun mielestä sitä on aina ollut ehkä yhtä paljon, tai ei ehkä yhtä paljon, mutta kuitenkin sitä on aina ollut. Robotti voi hyvin korvata tutkijan monilta osin. On monia semmoisia tehtäviä tutkimustyössä, jotka hyvin mielelläni automatisoisin ja kiireen vilkkaa. On paljon semmoisia tapoja, joilla robotti voi olla tutkijan apuna, kun mietitään, että mitä tästä datasta voidaan saada selville ja mikä se tulos oikeasti on ja onko se luotettava. Mutta sitten esimerkiksi munkin työhön kuuluu semmoisia vaiheita, joita olisi tosi vaikea automatisoida. Esimerkiksi se on tosi jännittävää, kun joutuu magneettikuvaukseen. Hirveän moni aikuinenkin jännittää. Itsekin jännitin, kun jouduin ekoja kertoja sinne putkeen sisään. Niin siinä tilanteessa on hirveän hyvä, että on toinen ihminen läsnä ja kertoo, että mitä tapahtuu ja puhuu koehenkilölle, kun se on siellä putkessa ja rauhoittaa ja pitää tilanteen niin kuin hyvänä ja hallinnassa. Sitä voisi olla aika vaikea robotin tehdä, ainakin toistaiseksi. Ja sitten ehkä tätä. Tai mitä sä oot mieltä, olisiko se ihan yhtä hyvä, jos mun tilalla tässä olisi robotti? Ja mietin nyt tarkkaan. Tässä vaiheessa ei. Niin, tässä vaiheessa ei. Ehkä toi on paras vastaus. Toistaiseksi ei. Kyllä. Siis ihmisillä on hyvin empaattinen suhde, hyvin tunnepitoinen suhde moniin elottomiin asioihin. Ja on ollut jo pitkään niin kuin hirveän moni rakastaa vaikkapa autoaan, vaikka se ei ole hirveän vastavuorosta. Kiva jos se olisi, tai niin kuin ehkä vähän vastavuoroisempaa. Tietokoneelleen moni ihminen puhuu joskus rumasti, joskus nätisti. Se on vaan just, että se koneiden reagointikyky ja koneiden tunne-elämä on vielä aika niin kuin minimaalista. Mutta toki jos me lisättäisiin semmoisia niin kuin reagointimalleja vaikka tietokoneelle, että se voisi herjata takaisin, kun sille kiroilee, niin kyllä siitä heti syntyisi syvempi suhde. Monihan seurusteleekin nykyään jonkun robotin kanssa, että on kaikenlaisia seksirobotteja. Eli tämä on tosi monimuotoinen kenttä, että se ei ole ikinä semmoinen joko tai juttu. Ja voihan olla niin, että jossain tapauksissa on paljon parempi vaihtoehto vaikka se hoiva hylje kuin joku innoittava ihminen.